Ting, tidin, ting, ting. Jaa. Se tilas Mäkkäristä euron juuston. Mä tilasin Big Mac-aterian. Se luuli, että se tanssi mun munalla. Mut se tanssi mun extended lippaalla. Mut nähtiin joka joulu väijymässä Punaisen Ristin keräyslippaalla. Jaa. Hard body. Me pelkkää Oressia suudellaan. Näytä sun tissit uudelleen, näytä ne uudelleen. Anna Abreu laskeutuu mun munan päälle laskuvarjolla. En tiennyt edes sen nimeä. Vilautin dikki ja se tuli imee. Se oli sitä viime kesää. Me ei olla ikinä nähty selvää kesää. Kevin Tandun bluff-vaatteet on hienoja. Naama tyynyy ja perse taivaaseen. Fuck-ups lentää pongin hitin jälkeen taivaaseen. Mä luulen, että se tanssii mun munan päällä, mut se on mun pistooli. Opettaja luulee, että mulla on spritea, mut se on mutaa. Ronnie Back sammuu Stockmannin invavessaa. En tiedä siitä mitään. Oon freesi niinku kaupan näyteikkuna. Oon vittu hiljaa tajot meidän joulupöydässä kinkkuna. Sun hora mun sektorilla, se tuli meidän traktorilla. Vitu landelutka, mun timantit välkkyy niinku poliisin tutka. Surfaan Australiassa enkä netissä. Sulla on ekosysteemi sun takaletissä. Jaa! Ostit sun Rolexin kampista. Mä sain mun nuoruuden muistot skeittirampista. Kop, kuka siellä? Näen mun edessä pelottavia pellejä ilman virtuaalilaseja. Näen mun edessä 15-vuotiaita sossulonkerot kädessä. Tyttö tulee meille. Haluaa katsoa elokuvaa ja syödä sushia. Aattelin sitä vähän nussia. Muten löydän roskapussia. Vittu mä oon Odensorava. Miks sun muijas on leveä niinku harava? Jaa. Mä tiputin versen niinku Nistin ostarilla. Sun muijas tuli meidän bileisiin nosturilla. Nuori tuli. Ralph Lauren. Mun tiimi otti himaan tän kauden. Vittuilua lentokoneessa, pippeli heiluttelua suihkussa. En tiedä mitä halun, mutta en ainakaan vittu koskee sun kaluun. Skater boy with the swag. She thinks she dancing on my dick, but that's my Glock. Mitä vittuu? Miks vitussa sulla on longboardi? Hei! Jää!